No niin, sitten puhutaan muutama sana suomalaisesta sosiaaliturvasta ja siihen liittyvästä lainsäädännöstä. Pyysin minun tekoälyystävääni piirtämään kuvan suomalaisesta sosiaaliturvasta. Suomalaista sosiaaliturvaahan monesti kuvataan ensinnäkin byrokraattiseksi. Sitten usein sanotaan, että se on tukiviidakko. Se voidaan nähdä myös turvaverkkona tai trampoliinina. Suomalaiseen sosiaaliturvaan liittyy myös perus- ja vähimmäisturvan käsitteet. Joskus, kun erityisesti kritisoidaan suomalaista sosiaaliturvaa, niin siitä puhutaan upottavana suona. Eli sellaisena suona, josta ei pääse ihminen nousemaan ylös. Toisaalta sosiaaliturvan usein sanotaan, että sen tulee olla työhön kannustavaa. Ja toisaalta se on tarkoitettu meidän kaikkien suomalaisten tai Suomessa oleskelevien tai asuvien tai työskentelevien takuujärjestelmäksi, joka turvaa meidän hyvinvointia. Suomalainen sosiaaliturva on myös sosiaalisten riskien pehmentäjä, eli jos joudut esimerkiksi työttömäksi tai sinua tai perhettäsi kohtaa joku onnettomuus tai muutos, joka on tällainen sosiaalinen riski, niin sosiaaliturvajärjestelmä pehmentää tätä muutostilannetta. Toisaalta voidaan sanoa, että suomalainen sosiaaliturvajärjestelmä on myös riskienhallintajärjestelmä, eli se turvaa meitä erilaisilta riskeiltä. Kun puhutaan suomalaisesta sosiaaliturvajärjestelmästä, on hyvä muistaa semmoinen peruslähtökohta, että sosiaaliturvajärjestelmä on kehittynyt useiden vuosikymmenien tai voi sanoa, että jopa useiden vuosisatojen aikana. Ja se, mikä tällä hetkellä on suomalainen sosiaaliturvajärjestelmä, on siis pitkän kehityksen tulos. On hyvä huomata myös se, että sosiaaliset riskit ja sosiaaliset ongelmat ovat eriytyneet toisistaan. Eli sosiaalisena riskinä käytän esimerkkinä vaikkapa työttömyyttä ja sosiaalisesta ongelmasta, esimerkkinä vaikkapa päihdeongelmaa, niin näiden riskien hallintajärjestelmät tai palvelujärjestelmät on Suomessa eriytyneet toisin kuin vaikkapa historiassa, jolloin saatettiin hoitaa köyhiä, kodittomia ja päihdeongelmaisia samoissa yksiköissä tai samojen palveluiden piirissä. Suomalaisessa sosiaaliturvajärjestelmässä on paljon erilaisia muuttujia, ja muuttujilla tässä tarkoitan ylipäätään niin kuin toimintoja tai palveluja tai periaatteita tai semmoista niin kuin muistettavaa asiaa. Ja tämä on se perussyy, miksi sosiaaliturvajärjestelmä usein koetaan sekavaksi tai vaikeasti hahmotettavaksi. Meillä on ensinnäkin paljon erilaisia etuuksia Suomessa ja paljon erilaisia toimijoita, jotka myöntää näitä etuuksia. Määräytyminen voi riippua erilaisista periaatteista ja toisaalta osa etuuksista on ensisijaisia suhteessa muihin etuuksiin. Tuossa piirsin tuollaisen viivakaavion tai kuvion, joka tavallaan kuvaa sitä toimeentuloturvajärjestelmän moniulotteisuutta erilaisten tilanteiden tai syiden perusteella. Ja pelkästään tästäkin kuviosta nähdään, että suomalainen sosiaaliturvajärjestelmä on tosi moniulotteinen. Tiettyjä perusperiaatteita sosiaaliturvajärjestelmään sisältyy ja käyn ne tässä lyhyesti läpi. Suomalaisilla tai suomalaiseen sosiaaliturvaan oikeus voi syntyä asumisen perusteella. Eli esimerkiksi Suomessa asuminen oikeuttaa erilaisiin kansaneläkelaitoksen etuuksiin ja nykyään myös hyvinvointialueen tarjoamiin sosiaali- ja terveyspalveluihin sekä perustoimeentulotukeen. Sitten toinen perusperiaate on oikeus työskentelyn perusteella. Ja tällaista työskentelyyn perustuvaa sosiaaliturvaa on Suomessa esimerkiksi työeläkkeet, työtapaturma ja ammattitautivakuutus. Työttömyysturva on taas sekä asumiseen että työskentelyyn perustuvaa. Kolmas perusperiaate
voi ajatella, että meillä on oikeus perusturvan perusteella. Perusturvaa ei lainsäädännössä ole erityisen täsmällisesti määritelty, mutta usein sen sisältö määritellään niin kuin perustuslain nojalla. Ja perustuslain mukaan jokaiselle taataan lailla perustoimeentulon turva työttömyyden, sairauden, työkyvyttömyyden ja vanhuuden aikana sekä lapsen syntymän ja huoltajan menetyksen perusteella. Eli näillä perusturvaetuuksilla siis helpotetaan ihmisten ja perheiden tilannetta, kun perheelle tai ihmiselle sattuu erilainen sosiaalinen riski tai toimeentuloon liittyviä ongelmia. Näihin perusturvaetuuksiin liittyy usein myös semmoista syyperusteisuutta, tarveharkintaa, harkinnanvaraisuutta sekä mahdollisia sanktioita, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että perusturvaetuuden hakijan on osoitettava esimerkiksi sosiaalinen riski, vaikkapa sairaus tai työttömyys, ja samalla perusteltava tarkemmin oma oikeus tähän etuuteen. Ja perusturvaetuuksille on ominaista myös se, että hakijan omat tai perheen käytettävissä olevat tulot voivat vaikuttaa etuuteen tai etuuden tasoon. Tästä se klassinen esimerkki voisi olla toimeentulotuki. Sen verran palaan vielä tuohon ensisijaisuus-toissijaisuusperiaatteeseen, eli etuuksien taso vaikuttaa sosiaaliturvajärjestelmän toimintaan. Ja perusturvan taso on usein matala, minkä vuoksi Suomessa moni joutuu sitten turvautumaan esimerkiksi viimesijaiseen toimeentulotukeen. Ja suomalaiselle sosiaaliturvajärjestelmälle on vielä tänä päivänä tyypillistä se, että yksittäinen ihminen tai kotitalous voi saada useita erilaisia etuuksia yhtä aikaa. Ja jos katsotaan sitä näiden viimesijaista toimeentulotukea saaneiden kotitalouksien näkökulmasta, niin yleisimpiä tulonlähteitä olivat esimerkiksi asumistuki, työmarkkinatuki tai peruspäiväraha. Suomalaisella sosiaaliturvajärjestelmällä on tiettyjä perushaasteita, ja nämä on olleet Suomessa nähtävissä jo pitkään historiallisesti. Eli jos lähdetään sieltä keskiajalta tai tosi kaukaa historiasta, niin on hyvä muistaa, että perhe, lähipiiri ja ihmisten sukulaisuus on luoneet sen perusturvan. Ja tietyllä tapaa voi ajatella, että nämä historiallisesti tärkeät sosiaaliturvan muodot on vielä tänäkin päivänä ihmisten käytettävissä. Toisaalta kirkolla ja seurakunnilla on ollut historiallisesti erittäin suuri rooli sosiaaliturvassa. Kirkko on järjestänyt köyhäinapua, kirkko on järjestänyt myös diakoniatyötä ja monenlaista toimintaa. Kirkon ja perheen lisäksi erilaisilla hyväntekeväisyysjärjestöillä ja hyväntekeväisyyden muodoilla on historiallisesti ollut Suomessa myös paljon vaikutusta sosiaaliturvaan. Mutta tietty perusjännite, joka on ollut aikaisemmin ja on vielä nykyäänkin nähtävissä sosiaaliturvassa, liittyy aktiivisuuteen ja kansalaisuuteen. Siis käytännössä niin, että maksetaanko esimerkiksi kansalaisuuden perusteella tiettyä sosiaaliturvaa vai edellytetäänkö jotakin aktiivisuutta ihmiseltä, jotta hänellä syntyy oikeus tiettyyn etuuteen. Meillä Suomessa on aika harvoja etuuksia, jossa pelkästään kansalaisuuden perusteella syntyisi oikeus etuuteen. Tästä esimerkkinä voisi käyttää vaikkapa lapsilisää. Mutta jos tarkkaan perehtyy lapsilisän määräytymisperiaatteisiin, niin siinäkin on tiettyjä aktiivisuusvelvoitteita neuvolakäyntien ja muiden byrokratiavelvoitteiden osalta. Toisaalta sosiaaliturvaan on myös liittynyt tämä vastikkeellisuus, eli sekin näkyy tietyllä tapaa tänä päivänä esimerkiksi kehitysvammaisten henkilöiden palveluissa, eli jos ihminen on osallistunut vaikka työtoimintaan, niin hän ei välttämättä saa sitä työpanostaan itselleen, vaan se kuuluu tähän sosiaaliturvaan. Suomessa sosiaaliturvan perushaasteita on tuolta 1930-luvulta lähtien ollut myös sosiaalihuollon eriyttäminen kohderyhmien mukaan. Eli tietyllä tapaa palvelut ja nämä sosiaalisten riskien hallintajärjestelmät on eriytyneet eri ihmisryhmien tai vaikkapa syiden mukaan. Ja on hyvä muistaa, että Suomessa
Sosiaaliturva on niin kuin osa hyvinvointivaltion toimintaa, ja kun hyvinvointivaltion toiminta on laajentunut menneinä vuosikymmeninä, menneinä vuosisatoina, niin toisaalta kirkon rooli on pienentynyt, toisaalta järjestöjen rooli on osin pienentynyt, ja toisaalta perhe ja suvun turva on osin pienentynyt. Ei ne kokonaan ole koskaan hävinneet, se on hyvä muistaa. Kun katsotaan tulevaisuutta, niin tiettyjä perushaasteita on tämän historiallisen kehityksen osalta havaittavissa. Eli onko meillä mahdollista esimerkiksi yksinkertaistaa sosiaaliturvajärjestelmää ja miltä osin sitä on mahdollista yksinkertaistaa? Miten ansiotyö ja sosiaaliturva sovitetaan yhteen, kun työnteko muuttuu? Jos tulevaisuutta mietitään, niin esimerkiksi tällä hetkellä on yleistynyt vaikkapa erilainen yrittäjyys, yrittäjyyden muodot, laskutettava työ ja työsuhteet on osin pirstoutuneet ja ihmiset työskentelee hyvin moninaisissa työtehtävissä ja toimeentulo saattaa muodostua monesta eri työsuhteesta. Miten tällainen vanha ja historiallisesti kehittynyt toimeentuloturvajärjestelmä tai sosiaaliturvajärjestelmä pystyy vastaamaan tällaiseen muuttuvaan työhön tai yhteiskunnan muutokseen? Perusturvan taso ja rooli on oma iso kysymyksensä. Ja nykymuodossaan perusturvan matala taso aiheuttaa monelle ihmiselle sen, että he joutuvat hakemaan esimerkiksi viimesijaisia toimeentuloetuuksia. Halutaanko perusturvan taso säilyttää matalana vai ajatellaanko, että perusturva kuuluisi kaikille universaalina etuutena, jolloin ihmisen ei tarvitse esimerkiksi osoittaa aktiivisuutta tai osallistua tiettyihin toimenpiteisiin ja minkälainen rooli tälle perusturvalle asetetaan. Tämä on osin sama jännite, mikä on historiallisesti meillä ollut aktiivisuuden ja kansalaisuuden perusjännitteen. Tulevaisuudessa on syytä miettiä myös palvelujen ja etuuksien yhteensovittamista. Eli Suomessa on paljon erilaisia sosiaaliturvajärjestelmiä, paljon erilaisia toimeenpanijoita. Ja tästä aiheutuu luonnollisesti paljon erilaisia tietojärjestelmiä, useita eri organisaatioita, jotka toimeenpanevat sosiaaliturvaa. Miten nämä palvelut ja etuudet pystyttäisiin paremmin sovittamaan yhteen ja miten tästä kokonaisuudesta muodostuisi kansalaiselle tai sosiaaliturvaa hakevalle selkeä ja yksinkertainen kokonaisuus. Uudistamisen vaikeus, liitän sen ennen kaikkea tähän historialliseen kehitykseen, eli Suomessa perinteisesti sosiaaliturva on rakennettu vaiheittain ja tällainen kokonaisuudistus, joka Suomessakin on käynnissä, vaatii useita hallituskausia ja paljon aikaa ja uudistamista voidaan tehdä pienissä vaiheissa tai sitten tämmöisenä isompina uudistuksina, kuten esimerkiksi tämä sote-uudistusta on Suomessa valmisteltu. Jos kiinnostuit näistä tulevaisuuden muutoksista, niin suosittelen tutustumaan sosiaaliturvakomitean raportteihin, joita on viime vuonna julkaistu useita. Ja jos sinua taas historia kiinnostaa, niin suosittelen tutustumaan tuohon Jaakkolan ynnä muiden teokseen. Lopuksi käyn tässä läpi vielä sosiaaliturvaan liittyviä perusvalintoja ja perusperiaatteita. Sosiaaliturvassa on meillä Suomessa käytössä tiettyjä perusyksiköitä. Ja perusyksiköllä tarkoitetaan tässä sitä, että sosiaaliturvan muoto voi olla yksilökohtainen tai se voi olla perhe- tai kotitalouskohtainen. Yksilökohtaisuus tarkoittaa sitä, että yksilölle maksetaan etuus. Ja tällöin etuuden määrä ei ole riippuvainen yksilön perhetilanteesta. Ja useimmat sosiaaliturvaetuudet Suomessa ovat yksilökohtaisia. Perhe- tai kotitalouskohtaisuus tarkoittaa käytännössä sitä, että etuus maksetaan perheelle tai kotitaloudelle. Ja etuuden määrä on tällöin riippuvainen kotitalouden tai puolison tuloista. Perhekohtaisia etuuksia ovat esimerkiksi yleinen asumistuki sekä toimeentulotuki. Sosiaaliturvan piiri on myös tietty perusvalinta, eli ketkä ovat sosiaaliturvan piirissä. Ja Oikeus Suomessa sosiaaliturvaan voi syntyä eri perusteilla.
Tyypillisiä perusteita ovat asuminen, työskentely, kansalaisuus sekä Suomen lainkäyttöpiiri. Suomessa asuminen on yleensä määrittävänä tekijänä yksi perustekijä, ja jonka perusteella jokaisella Suomessa asuvalla on lähtökohtaisesti oikeus kaikkiin Kelan toimeenpanemiin etuuksiin ja kuntien tai hyvinvointialueiden vastuulla oleviin palveluihin. Suomessa työskentely taas kerryttää tai kartuttaa työeläkeoikeutta, ja Suomessa ansaittua eläkettä maksetaan esimerkiksi myös ulkomaille. Suomen kansalaisuus sinällään ei pääsääntöisesti ole sosiaaliturvaan oikeuttava tekijä, mutta voi oikeuttaa opintotukeen esimerkiksi ulkomailla opiskeltaessa. Ja ulkomaalaisilla opiskelijoilla on myös oikeus suomalaiseen opintotukeen. Sosiaaliturvassa tällainen molempiin suuntiin vaikuttava periaate on useassa eri sosiaalietuudessa. Eli jos eläkettä on kerryttänyt Suomessa, niin sitä maksetaan ulkomaille ja toisaalta ulkomailla kerrytettyä eläkettä maksetaan myös Suomeen. Suomen lainkäyttöpiiri tarkoittaa sitä, että jos ihminen on lainkäyttöpiirin sisällä tai sisältyy lainkäyttöpiiriin, niin hänellä on oikeus toimeentuloon ja välttämättömään huolenpitoon. Esimerkiksi tilapäisesti Suomessa oleskeleva, niin hänellä on oikeus saada kiireellistä tukea. Sosiaaliturvan perusvalintoihin kuuluu myös kohdistuminen, eli sosiaaliturvaa voidaan kohdistaa universaalisuuden tai syyperusteisuuden mukaan. Universaalisuus tarkoittaa sitä, että kaikilla Suomessa asuvilla on esimerkiksi oikeus julkiseen sosiaali- ja terveydenhuoltoon. Syyperusteisuus tarkoittaa käytännössä sitä, että sosiaaliturvaan on oikeus tiettyjen ehtojen tai tiettyjen syiden perusteella. Suomessa lähes kaikkiin sosiaaliturvan muotoihin liittyy joitakin rajauksia, kuten työhistoriaan liittyviä rajauksia, ikärajauksia tai vaikkapa ansiosidonnaisen työttömyysturvan osalta kassaan kuulumisehto. Eli ihminen ei voi saada ansiosidonnaista työttömyysturvaa tällä hetkellä, jos hän ei ole työttömyyskassan jäsen. Muutama sana velvoitteesta. Eli sosiaaliturvan perusvalintoihin kuuluu myös kysymys velvoittavuudesta. Meillä Suomessa sosiaaliturvaehtona on usein erilaisia velvoitteita, kuten osallistuminen palveluihin tai aktiivisuuden osoittaminen vaikkapa työnhakuun liittyen. Tällaisia velvoittavia piirteitä on työttömyysetuuksissa, kuntoutusrahassa ja myös toimeentulotuessa. Esimerkiksi perustoimeentulotukea on mahdollista alentaa, jos tuenhakija ei ole huolehtinut näistä aktiivisuusasioista tai tietyllä tapaa velvoitteista, jotka kuuluu etuuteen. Myös sosiaaliturvan taso on tietty perusvalinta, eli on Suomessa ratkaistava, mikä on vähimmäisturvan taso tai mikä on riittävä vähimmäisturvan taso. Toisaalta on tähän samaan tasokysymykseen liittyy se, että mikä on erilaisten sosiaaliturvaetuuksien taso suhteessa yleiseen ansiotasoon. Vakuutusperusteisuus tarkoittaa tässä tason osalta sitä, että sosiaaliturvan taso voi käytännössä perustua henkilön itsensä tai työnantajan maksamiin sosiaalivakuutusmaksuihin tai vakuutuksen alaisiin tuloon. Esimerkiksi palkansaajalla tai yrittäjällä työeläke määräytyy hieman eri tavoin ja yrittäjä voi vaikuttaa siihen, että mikä tämä vakuutuksen alainen tulo käytännössä on, joka vaikuttaa sitten osaltaan vakuutusmaksuihin ja sosiaaliturvan tasoon. Työntekijä ei vastaavalla tavalla voi itse vaikuttaa siihen vakuutusmaksujen määräytymiseen tai tasoon. Sosiaaliturvan kysymyksissä on pohdittava myös valintoja yleisellä tasolla, eli miten sosiaaliturva määräytyy tai minkälaisia periaatteita siinä noudatetaan. Tällöin näkökulmina on muun muassa tuloperusteisuus, kustannusten korvaaminen, indeksisidonnaisuus sekä sosiaaliturvan veroalaisuus. Tuloperusteisuus tarkoittaa
sitä, että henkilön sosiaaliturvan taso perustuu hänen aikaisempiin tuloihin ennen tiettyä riskiä, kuten työttömyyttä. Ja tällaisia tuloperusteisia etuuksia ovat esimerkiksi ansiopäiväraha ja sairauspäiväraha. Jos ihmisellä ei ole ollut vaikkapa tuloja ennen sairauspäivärahakauden alkamista, niin tuo sosiaaliturvan taso määräytyy eri tavoin kuin että hänellä olisi ollut vaikkapa suuret tulot. Kustannusten korvaaminen tarkoittaa tiettynä perusvalintana sitä, että etuus kattaa esimerkiksi elinkustannuksia ja etuuden taso riippuu näistä elinkustannuksista. Tällaisia sosiaaliturvaetuuksia ovat esimerkiksi asumistuki, toimeentulotuki ja lääkekorvaukset. Etuuksia on mahdollista sitoa myös indekseihin tai tiettyyn indeksiin, mikä tarkoittaa sitä, että etuuden taso muuttuu tämän indeksin mukaisesti. Tällöin maksussa olevia etuuksia korotetaan esimerkiksi automaattisesti. Työeläkkeet on tästä esimerkki. Työeläke on sidottu työeläkeindeksiin ja työmarkkinatuki on taas sidottu kansaneläkeindeksiin. Lapsilisää on aikaisemmin ollut välillä sidottu indekseihin, jolloin se on kohonnut ja toisaalta tiettyjä sosiaaliturvaetuuksia on jäädytetty, jolloin indeksin kohotessa maksussa oleva etuuden taso taas ei ole noussut. Veroalaisuus yleisenä valintana tarkoittaa sitä, että miten tiettyä etuutta tai etuuksia kohdellaan verotuksessa. Ja mikäli etuus kompensoi etuuksia, on se yleensä verovapaata tuloa. Tästä esimerkkejä suomalaisessa sosiaaliturvassa on lapsilisä ja vammaisetuudet. Suomalainen sosiaaliturva voidaan antaa eri muodoissa. Sitä voi saada rahana, palveluna, lainana tai takauksena tai verovähennyksenä. Tyypillisesti Suomessa sosiaalietuudet maksetaan rahana. Toisaalta sosiaaliturvaan sisältyy palveluja, kuten julkinen terveydenhuolto tai sosiaalihuollossa palveluasuminen. Laina tai takaus tarkoittaa sitä, että myönnetty etuus on maksettava esimerkiksi osittain takaisin tai se voi vähentää tulevien etuuksien määrää. Tästä esimerkkejä on esimerkiksi opintolaina tai toimeentulotukea voi vähentää tulossa oleva etuus tai raha. Ja kolmas esimerkki tällaisesta etuudesta on vaikkapa sosiaalinen luotto. Verovähennys tällaisena sosiaaliturvan muotona tarkoittaa sitä, että sosiaaliturva tulee saajalle verovähennyksen avulla. Tällaisia verovähennysetuuksia on esimerkiksi tuloverotukseen sisältyvä invalidivähennys ja esimerkkinä korkeisiin sähkömaksuihin liittyvät vähennykset tässä 2023 vuonna. Oikeusturvaan liittyviä muotoja. Eli oikeusturva on tietty perusvalinta. Sosiaaliturvassa on meillä Suomessa harkinnanvaraisuutta. Toisaalta pohdittava oikeutta muutoksenhakuun. Tiettyihin sosiaaliturvaetuuksiin on subjektiivinen oikeus. Ja toisaalta tietyillä viranomaisilla on esimerkiksi järjestämisvelvollisuus sosiaaliturvaan tai sosiaaliturvaan liittyviin etuuksiin ja palveluihin. Harkinnanvaraisuus tarkoittaa käytännössä sitä, että viranomaisen harkinta vaikuttaa oikeuteen tai etuuden tasoon. Tästä klassinen esimerkki voisi olla täydentävä tai ehkäisevä toimeentulotuki, jolloin esimerkiksi sosiaalityöntekijä tai sosiaalialalla työskentelevä pohtii, missä määrin harkinnanvaraisesti on syytä etuutta myöntää hakijalle. Muutoksenhakuoikeus tai oikeus muutoksenhakuun tarkoittaa käytännössä sitä, että pääsääntöisesti aina viranomaisen päätökseen on mahdollista hakea muutosta, mutta tietyissä yksittäistapauksissa tällaista oikeutta ei ole. Esimerkiksi työttömyysetuuteen liittyvä kulukorvaus tietyissä tilanteissa on sellainen, johon muutoksenhakuoikeutta ei sisälly. Subjektiivinen oikeus tarkoittaa sitä, että hakijalla on oikeus palveluun tai etuuteen, kun hän esimerkiksi täyttää laissa määritetyt kriteerit ja tämä oikeus
palveluun tai etuuteen on myönnettävä määrärahoista riippumatta. Sosiaaliturvan perusvalintoihin ja perusperiaatteihin sisältyy myös sosiaaliturvan rahoitus ja rahoitukseen liittyvät kysymykset. Sosiaaliturva voidaan järjestää verovaroin. Se voidaan järjestää pakollisilla sosiaaliturvamaksuilla tai vapaaehtoisilla maksuilla. Näitä verovaroin Suomessa järjestettäviä tai rahoitettavia etuuksia ovat useimmat perusturvaetuuksista, esimerkiksi asumistuki tai kansaneläkkeet. Sitten pakollisia sosiaaliturvamaksuja kerätään esimerkiksi ansiosidonnaisiin etuuksiin liittyen ja tällöin rahoitetaan keräämällä maksuja vakuutetuilta eli työntekijöiltä ja myöskin työnantajilta. Vapaaehtoisia maksuja ovat taas tietyt etuudet. Näistä voisi mainita käytännön esimerkkinä palkansaajan tai yrittäjän työttömyyskassat tai yrittäjän tapaturmavakuutuksen. Ja lopuksi muutama sana kirjallisuudesta. Eli jos kiinnostuit tästä suomalaisen sosiaaliturvan historiaan liittyvistä asioista, suosittelen tuota Jaakkolan, Pulman, Satkan, Urposen ja Pulman teosta Armeliaisuus, yhteisöapu, sosiaaliturva, suomalaisten sosiaaliturvan historia. Tämä on saatavilla internetissä. Ja jos olet kiinnostunut tästä sosiaaliturvauudistuksesta ja keskeisistä ongelmista, joita suomalaiseen sosiaaliturvaan liittyy, niin suosittelen näitä sosiaaliturvakomitean julkaisuja.